teille ja rauha Jumalalta meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Aamen. Nousemme kuulemaan evankeliumi, joka on Johanneksen 16. luvusta, jakeesta 16, jakeeseen 23. Vähän aikaa niin te ette enää minua näe, ja taas vähän aikaa niin te näette minut. Silloin muutamat hänen opetuslapsistansa sanovat toisilleen, mitä se tarkoittaa, kun hän sanoo meille, vähän aikaa niin te ette minua näe, ja taas vähän aikaa niin te näette minut, ja minä menen isän tykö. Niin he sanovat, mitä se tarkoittaa, kun hän sanoo vähän aikaa. Emme ymmärrä, mitä hän puhuu. Jeesus huomasi heidän tahtovan kysyä häneltä ja sanoi heille, sitäkö te kyselette keskenänne, että minä sanoin vähän aikaa, niin te ette minua näe, ja taas vähän aikaa, niin te näette minut. Totisesti, totisesti minä sanon teille, te joudutte itkemään ja valittamaan, mutta maailma on iloitseva. Te tulette murheellisiksi, mutta teidän murheenne on muuttuva iloksi. Kun vaimo synnyttää, on hänellä murhe, koska hänen hetkensä on tullut. Mutta kun hän on synnyttänyt lapsen, ei hän enää muista ahdistustaan sen ilon tähden, että ihminen on syntynyt maailmaan. Niin on myös teillä nyt murhe, mutta minä olen taas näkevä teidät ja teidän sydämenne on iloitseva, eikä kukaan ota teiltä pois teidän iloanne. Ja sinä päivänä te ette minulta mitään kysy. Totisesti, totisesti minä sanon teille, jos te anotte jotakin isältä, on hän sen teille antava minun nimessäni. Näin kuuluu pyhä evankeliumi. Niin rakkaat ystävät, tässä avataan meidän eteemme tässä evankeliumissa tietynlainen horisontti. Ja ensimmäinen kysymykseni onkin sinulle, että mitä sinun elämän horisontissasi nyt juuri näkyy? Minkälaisia tulevaisuuden ajatuksia, kuvia, odotuksia, ehkä pelkoja näet omaa tulevaisuuttasi ajatellen? Onhan meille avautumassa ainakin uusi työviikko. Raskainen tehtävineen varmasti monella ja ehkä vielä raskaampaa on, jos ei niitä tehtäviä ole lainkaan. Moni tälle viikolle suunnittelemamme asia voi mennä täysin uusiksi, senkin me tiedämme. Ja kuitenkin meidät on kutsuttu myöskin suunnittelemaan. Herramme avaa seurakunnalleen kaksi yhtä todellista näkymää. Ensimmäinen on se näkymä, johon sisältyy valitettavasti ikäviä asioita, itkua ja vaivaa. Mutta toinen on se, missä Herramme avaa eteemme muutoksen, tuo itku muuttuu pysyväksi iloksi. Palasin muutama päivä sitten Myanmarista. Pienen yhteistyökirkkomme seminaarista ja neuvottelutilanteista. Ja tuolla seminaarissa sinne kokoontui 20 edustajaa ympäri Myanmarin aluetta. Ja siellä oli sitten yksi nuori ihminen, joka kertoi työstään buddhalaisessa kylässä, semmoisessa ympäristössä, jossa ei oikeastaan muita kristittyjä taina olla lainkaan. Hän tekee siellä lähetystyötä kirkkonsa lähettämänä. Hän kuvaili, miltä tuntuu siellä olla yksin. Välillä on kuin työ on liian vaikea. Ei jaksa, horisontti pimenee. Mutta kun pääsee kristittyjen yhteyteen ja saa osallistua toisten kristittyjen kanssa, vaikka tämän tapaisiin seurakunnan koulutusseminaariin, jollainen siellä nyt järjestettiin, niin horisontti muuttuu
Siinä alkaa näkymään valoa taas, jaksaminen tuntuu todelliselta ja tuntuu, että sittenkin on saatavissa voimaa tuon hyvin vaikean työtilanteen keskellä. Työnäkö uudistuu, into palaa ja sieltä on hyvä lähteä. Näin vaikuttaa Jumalan sana, näin vaikuttaa oikea kristittyjen yhteys, uskon yhteys, näin vaikuttaa Kristuksen rakkaus. Tämän voiman ja ilon lähteen Jeesus avaa evankeliumissaan myöskin sinulle ja minulle. Vähän aikaa, niin te ette enää minua näe, taas vähän aikaa, niin te näette minut. Tuo hieman salaperäinen vähän aikaa toistuu monta kertaa evankeliumissa ja se vaivaa opetuslapsia, mistä tässä oikein on kysymys. Raamatussa on muutenkin nämä aikamääreet on semmoisia vähän salaperäisiä monta kertaa. 1000 vuotta on kuin yksi päivä kuin 1000 vuotta ja niin edelleen. Ja kuitenkin niillä on syvä oikea merkityksensä. Tämä oli opetuslasten valmentamista siihen, mitä he tulivat näkemään ja kokemaan. Mestarinsa kärsimyksen, kuoleman, hautaamisen, että Herra oli ihan poistuva konkreettisesti näkökentästä, vaikka he olivat tottuneet 3 vuotta olemaan hänen kanssaan, näkemään hänet, kuulemaan häntä, kokemaan paljon hienoja asioita, mutta nyt oli tuleva se vähän aika, jolloin Jeesus poistuu näkyvistä. Siihen saakka, kunnes sitten pääsiäisen ihana ylösnousemuksen aamu koitti. Kyllä tässä on tietenkin myöskin se lopun ajallinen kuva siitä, että Kristuksen tulemuksen todellisuus tuntuu viipyvän ja monet ovat väsyneet sitä odottamaan. Ja monet yrittävät niin kuin arpaa raaputtaen saada selville, että milloin se on. Ja siihen meillä ei ole valtuutta annettu, mutta on annettu tuo tarkka määrä, aikamäärä, vähän aikaa. Vähän aikaa, niin sitten hän tulee. Herra tulee pian, niinkin sanotaan. Ja seurakunta rukoilee, tulee Herra Jeesus, tulee pian. Taas tässä on näitä aikaväärätä, pian, kohta, vähän aikaa. Ja kristillinen seurakunta elää tässä aikamääreiden, en sanoisi jännityksessä, vaan todellisuudessa. Ja siihen meidän on hyvä tyytyä. Meillä ei ole lupa eikä valtuus kaivaa tuon enempää kuin mitä Herra on sanassaan meille ilmoittanut. Kuinka tarkasti profeetiat toteutuivatkaan Herrassamme siinä pelastushistorian eri tapahtumissa. Ja tässäkin toteutui se, kun aika oli täyttynyt. Taas tämmöinen tarkka aikamäärä, kun aika oli täyttynyt. Ja siihen tyytyminen. Mutta opetuslapset eivät tuossa tilanteessa ymmärtäneet. Heillä oli vähän raskastakin ajatella se, että miten he selviävät täällä. Jeesus häipyy näkyvistä. No me tiedämme, että tähän liittyy myöskin Herramme puolesta valtava lupaus Pyhän Hengen voimasta ja siitä, kuinka hän ei tule jättämään seurakuntaansa omiansa missään vaiheessa yksin. Ei edes siinä vaiheessa, kun hän häviää konkreettisesti silmien näkyvistä. Opetuslasten itku ja maailman ilo. Nehän ovat tässä myöskin tämmöinen kontrastipari tässä evankeliumissa. Tässä on tavallaan tietynlainen kuolinisku menestysteologialle, joka tunnetaan sellaisena opetuksena, että kun uskomme Jeesukseen, niin kaikki on vaan yhtä myötämäkeä ja aina hymyilyttää ja uraputki sen kun vaan kehittyy ja nousee ja eikä lompakostakaan tule puuttumaan mitään. Tätä sanomme menestyksen teologiaksi. Opetuslasten itkusta kuitenkin Herra puhuu, ja hän puhuu maailman iloitsemisesta.
Jeesuksen ristin tiellä näemme juuri näin käyvän. Se maailma, joka hänen ympärillään iloitsi, se koostui hyvin uskonnollisista henkilöistä. Se koostui myöskin roomalaisista pakanoista ja sokeista juutalaisista, joille ylösnousemuksen ja Messias olemuksen asiat eivät olleet kirkastuneet. He riemuitsivat, kun Herra kantoi ristiä. He iloitsivat, kun hänet saatiin naulittua ristille. He pilkkasivat ja vitsailivat tällä kaikella Jeesuksen päälle ja hänen seuraajansa kustannuksella. Tämä kaikki Herramme seuraajien oli kuitenkin kohdattava. Ahdistusta, pelkoa, epävarmuutta, pilkan kohteeksi joutumista, ylen katsetta, kun Herra otettiin heiltä kiinni ja sidottiin. Niin, Herramme viittaa kyllä evankeliussamme siihen, että tämä tulee toistumaan. Tämä ei ollut vaan siellä 2000 vuotta sitten. Tämä on kristillisen kirkon, sanon Kristuksen kirkon, tämä työtilanne tässä maailmassa. Edelleen maailma iloitsee monista sellaista asioista, jotka ovat meidän mielestämme hyvin murheellisia. Kun Jeesuksen seuraaja luopuu uskosta tai lankeaa, eikä jaksa uskoa enää anteeksi, maailma iloitsee ja toivookin sitä. Silloin tarvitaan sinut ja minut rohkaisemaan. Tällainen langennut ihminen, että nouse ja usko evankeliumi kohdallesi. Älä anna sitä riemua sieluviholliselle ja maailmalle, että pääsisi tuosta syyttämään sinua, ettet jaksaisi uskoa evankeliumi kohdallesi. Siinä tarvitaan niitä rohkaisijoita. Niin, Herramme asettaa kuitenkin tämän maailman ilon sitä vastaan, toisen ilon, ja se on se iankaikkinen ilo, se pysyvä ja muuttumaton. Luther totesi jossakin, että risti on hoviväri, josta kristityt tunnetaan. Hoviväri, josta kristityt tunnetaan. Onko se meille tällainen hoviväri, josta meidät tunnetaan? Itse asiassa ristin kantaminen on meille luonnostaan hyvin vastenmielistä. Sekin meidän on varmaan tunnustettava. Se on epätrendikäs asia. Mutta kuitenkin samalla se on se, minkä varassa Kristuksen kirkko pysyy ja elää. Ja nyt käytän sanaa menestyy. Toisessa merkityksessä, kun äsken kuvasin menestysteologiaa, Kristuksen kirkon menestys on siinä, että me saamme Herran kanssa tehdä täällä maailmassa työtä täysin luottaen siihen, että hän on joka päivä lupauksensa mukaan meidän kanssamme ihan maailman viimeiseen päivään saakka. Tämä on se menestys, mitä me tänään saamme nauttia. Kristuksen kanssa, hänen palveluksessaan, tällaisena kuin olemme, hän tietää kyllä, millaista rakennetta meissä on. Niin, voiko tästä käyttää sanaa menestys? Kyllä siitä voi käyttää, kun me ymmärrämme sen oikeassa merkityksessään. Jumalan valtakunta menee eteenpäin siellä semmoisinakin hetkinä, kun maailma iloitsee. Sellaisina hetkinä, kun maailma vainoaa Kristuksen seurakuntaa, jotka lisääntyvät nämä vainot koko ajan. Ei ne ole minkään valistuksen kautta vähentyneet, vaan vainottujen kristittyjen luku nousee. Marttyyrien luku nousee. Tämä on se työtilanne, jossa me teemme ja menestymme Kristuksen kanssa tässä työssä. Teidän murheenne on muuttuva iloksi. Tämä oli se Herran sanoma itse asiassa kaiken tämän jälkeen. Se pysyvä osaamme Kristuksen todistajina ei olekaan itku, murhe, pelko, häpeä tai tappio mieliala, vaan se, mikä tulee kestämään ja jatkumaan pysyvästi, on ilo. Ilo Herrassa. Niin, tämä ilo siis se viimeinen sana, että täällä joudutaan kokemaan vastustusta, vaan jo täälläkin me saamme kokea paljon iloa.
ei vasta kerran taivaassa. Siellä se on muuttumaton ja lopullinen, täydellinen ja kestävä. Mutta täälläkin saamme jo maistaa, aivan niin kuin tuo lähetystyöntekijä, joka tuli sieltä San-valtion alueelta, syrjäiseltä kolkalta Myanmaria siihen meidän seminaarimme. Ja hän sai kokea siellä, että hetkinen, täällä hän sai uudistua, sai uutta voimaa. Nyt taas haluaa mennä sinne vaikeaan työtilanteeseen Kristuksen todistajana. Me kuulumme, ystävät, varsinaiseen muutos- ja uudistusliikkeeseen kristittyinä. Ja tuo uudistus ja muutos tapahtuu kerran varmasti ja lopullisesti ja täydellisesti. Ja siihen Herra haluaa meidän silmämme niin kuin nostaa. Ei sitten tähän kitinään, että onpa tämä vaikeaa tämä kristittyn osa. Sitä hän perkele haluaa meille. Sitä sielunvihelys me haluaa, että me oikein niin kuin allapäin täällä kuljetaan. Ei se sitä tarkoita, että meillä ei ole maailmallista menestystä luottu, että me tarvitsisi sukkasillaan täällä kulkea. Me ollaan kuninkaan lapsia, me ollaan koko jalka-astujia täällä. Meillä on varsinaisen valtuutus juuri täällä maailmassa toimia. Kaikista suurin ja arvovaltaisin valtuutus, mikä kellekään on annettu maailmassa, kun Jeesus sanoo, menkää kaikkeen maailmaan ja saanatkaan aivan kuin me kaikille luodulle. Ei kellään ole täällä maailmassa suurempaa valtuutusta. Ei edes niille, jotka itkevät, jotka pilkkaavat ja nauravat meille. Meillä on koko astujan oikeus täällä maailmassa. Se ei johdu meistä tai meidän ominaisuuksia, vaan siitä, että meidän lähettäjämme ja käskijämme ja auttajamme ja lupauksen antajamme on hän, jolla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Kyllä tätä iloamme koetellaan, se on selvä. Sitä yritetään riistää pois ja joskus se onnistuukin. Mikä olisikaan sielunviholliselle mieluisampaa kuin saada ilosanama viet mahdollisimman synkiksi. Mahdollisimman semmoiseksi niin kuin totisiksi ja pelokkaiksi, niin että istuisimme kuin Joona siellä risinikasvin alla. Omassa missiossaan täysin allapäin ja silloinkin kun hän näki, että ihmiset alkoi tekemään parannusta, niin ei hän edes siinäkään jaksanut iloita. Hän vähän niin kuin synkisteli siellä. Sieluvihana haluaisi tehdä kirkostansa tässä maailmassa tällaisen synkistelijän, mutta se ei ole Kristuksen kutsumus meille. Se on se, että me täysin omistaen ilon Herrassa, vapauden Herrassa, oman hyvän omatunnon Kristuksessa, täällä elämme, kuljemme, teemme työtä sen vähän aikaa, mikä meille on annettu. Meillä ei ole mitään muuta kuin se vähän aika ja oikeastaan siitäkin tämä hetki, mikä nyt on käsillä. Muistan, kuinka eräs vaikean sairauden murtama ihminen oli hyvin niin kuin voimiltaan riisuttuna kuolinvuoteella ja kaiken maailman letkuissa ja tuupeissa ja kun häntä meni tapaamaan, niin hän täysin semmoisena voimattomana, ulkonaisesti täysin voimattomana, mutta sisäisesti Kristuksen voimassa ikään kuin semmoisena salaisuutena sanoi hyvin iloisesti, että minä pääsen taivaaseen. Minä pääsen taivaaseen, sanoi se vielä savon kielellä, niin minä pääsen taivaaseen. Ja siinä oli niin valtava todistus, mitä tarkoittaa, että Herra on heikoissa väkevä. Mitä tarkoittaa, että Jumala puettaa voimansa? Ei se ole meistä, eikä se ole tuosta heikosta ihmisolennosta nuo sanat, vaan ne oli Jumalan antamat hengessä ja totuudessa. Niin on myös teillä murhe nyt, mutta minä olen taas näkevä teidät, ja teidän sydämenne on iloitseva, eikä kukaan ota teiltä pois teidän iloanne. Tuo rikkoutumaton ilo on kerran totta. Täällä se vielä vaihtelee, mutta silloin kerran sitä ei enää kukaan pysty ottamaan meiltä pois. Lampaani kuulevat ääntäni, ja minä tunnen ne, ja ne seuraavat minua, ja minä annan heille iankaikkisen elämän, ja eivät ikinä huku, eikä kukaan ryöstä heitä minun kädestäni. Minun isäni, joka on heidät minulle antanut, on suurempi kaikkia, eikä kukaan voi ryöstää heitä minun isäni kädestä. Jumalalla oli ja on ensimmäinen sana aina. Aikojen alussa se oli se luova sana, ja se sana on myöskin pysyvä tänään. Hänellä on oleva myös viimeinen sana kerran maailman historian lopussa. Kaikki on hyvässä hallinnassa,
ole turvallisella mielellä. Me saamme tätä toinen toisillemme myöskin vakuuttaa. Päätän saarnani psalmin 30 jakeen sanoihin. Minä ylistän sinua, Herra, sillä sinä pelastit minut, etkä sallinut viholliseni iloita minusta. Herra minun Jumalani, sinua minä huusin, ja sinä paransit minut. Herra, sinä nostit minun sieluni tuonelasta. Sinä herätit minut henkiin hautaan vaipuvien joukosta. Veisatkaa kiitosta Herralle, te hänen hurskaansa. Ylistäkää hänen pyhää nimeänsä, sillä silmän räpäyksen kestää hänen vihansa. Elin iän hänen armonsa. Ehtoolla on itku vieraana, mutta aamulla ilo. Nousemme tunnustamaan, uskomme tähän Herraan. Me uskomme yhteen Jumalaan, kaikki valtiaaseen Isään, taivaan ja maan, kaiken näkyvän ja näkymättömän luojaan. Me uskomme yhteen Herraan, Jeesukseen, Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, joka on syntynyt Isästä ennen aikojen alkua, Jumala Jumalasta, valo valosta, tosi Jumala, tosi Jumalasta, syntynyt ei luotu, joka on samaa olemusta kuin Isä, jonka kautta kaikki on saanut syntynsä, joka meidän ihmisten ja meidän pelastuksemme tähden astui alas taivaista, tuli lihaksi pyhästä hengestä ja neitsyt Marjasta ja syntyi ihmiseksi. Ristiin naulittiin meidän puolestamme Pontius Pilatuksen aikana. Kärsi kuoleman ja haudattiin, nousi kuolleista kolmantena päivänä, niin kuin oli kirjoitettu. Astui ylös taivaisiin, istuu Isän oikealla puolella ja on kirkkaudessa tuleva takaisin tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, jonka valtakunnalla ei ole loppua. Me uskomme pyhään henkeen, Herran ja eläväksi tekijään, joka lähtee Isästä ja Pojasta, jota yhdessä Isän ja Pojan kanssa kumarretaan ja kunnioitetaan, joka on puhunut profeettojen kautta. Uskomme yhden pyhän, yhteisen ja apostolisen kirkon. Tunnustamme yhden kasteen syntien anteeksi antamiseksi. Odotamme kuolleiden ylösnousemusta ja tulevan maailman elämää. Kirkolliset ilmoitukset. Messun jälkeen tarjoillaan kirkkokahvit tuolla Pylväs-salissa. Kahvittajina toimivat Helsingin nuoret aikuiset. Kahvien yhteydessä pidetään evankelisten opiskelijoiden kevätapulaismarkkinat. Apulaiset siivoavat, tekevät pihatöitä, hoitavat lapsia tai muuta sellaista. Työtehtävien luonteesta ja ajankohdasta sopivat kevätapulainen ja hänen työnantajansa. Työstä maksetaan 20 euron tuntipalkka. Maksu suoritetaan varauksen yhteydessä käteisellä. Varat menevät lyhentämättöminä evankelisten opiskelijoiden lähetysrenkaalle. Ensi sunnuntaina messu tuttuun tapaan kello 11. Liturgia ja saarna allekirjoittanut. Ja ensi sunnuntain messun jälkeen järjestämme keskustelutilaisuuden Lutherkirkon toiminnan aloittamisen tiimoilta. Kaikki ovat sydämellisesti tervetulleita kuuntelemaan, kyselemään ja keskustelemaan. Lisätiedot toiminnastamme aulassa olevalta TV-ruudulta, sanansaattajalehdestä ja nettisivuiltamme slöy.fi. Ehtoollisvieraita pyydämme huomioimaan, että viinin yhteismaljasta nauttivat asettuvat kirkkosalista katsoen alttarikaiteen oikealle, erillispikarista sen nauttivat vasemmalle laidalle. Jos tulet vain siunattavaksi, voit asettaa oikean kätesi vasemmalle olkapäällesi. Viime sunnuntain kolehti Sleyn Japanin työn hyväksi tuotti 1603 euroa 40 senttiä. Tänään kannamme kolehdin kirkon rukousta seuraavan laulun aikana Venäjän työhön. Tärkeintä Inkerin kirkon diakoniatyössä ei aina ole materiaalinen apu. Monille inkeriläisvanhuksille on paljon tärkeämpää se, että he saavat jutella, laulaa virsiä ja nauttia ehtoollista kodissaan. Usein papin vierailu päättyy, ja voin sen omasta kokemuksestani sanoa,
vanhuksen sanoihin, älkää unohtako meitä. Kannamme nyt kolehdin sitten Sleyn Venäjän lähetyksen hyväksi. Jumala lahjamme siunatkoon. Rukoilkaamme. Elävä kaikki.